Money, money, money. Must be funny. Jaha. Täällä on joku rikas, mutta ei kovin rakas. Tässä tuli mieleen se Putouksessa, mikä sen nimi oli se. Joo, kyllä. Sillä työläisillä ratsasi. Vähän joo. Tää on tällainen taiteilijan näkemys rikkaasta miehestä. Joo. Tää oli joku... Pekka Halosen Akatemia T.E. Husu. Joo. Taiteillut tällaisen massin tässä näin meille raaputettavaksi. Ja voitonjako on, taitaa olla aika tuttu juttu. Eli 20 tonnia on päävoitto ja niitä on 3 kappaletta. Ei noin joka neljännessä voitto. Näin. Ja siirrytään sitten itse asiaan. Joo. Ja mikä on kolikkona tänään? Siellä joku diktaattori selvästi näkyy. Una peseta. Eikö sulla vuodelta? 66. Francisco Franco Caudillo de España por la que de Dios. Joo. Semmonen siellä siis. Whatever it means. Mutta raaputetaanko? Eli homman nimi on se, että... Minun numerot, sinun numerot. Juu. 8. 8:lla tulee voitto. Ja katsotaan, jos me saadaan tiisaukset aikaiseksi. No se ei ollut. Se ei ollut se päävoitto nyt. Ja... 1. Noniin. 10. Noniin. Siinä voi olla. Siinä voi olla. Siellä ei ole. Ja tietysti sielläkin oli se päävoitto. Nyt se oli niin kuin molemmissa päissä taas tuolla. Muistan jonkun toisenkin massin, jossa oli tuolla. Oho. Sitten mitä siellä on? Siellä ei ole. Täällä on 7. 10. Okei. Se voi olla tuossa voitto. Ei. Pahus. Ei tullut. Ei ollut lisäarpaa, mutta jäi tämmönen nyt sitten kotimaista taidetta tänne kokoelmiimme. Että kyllä tästä varmaan sitten 50 vuoden päästä saa varmaan, jos taiteilija löytyy sieltä Martikkelista, niin voi saada huutokaupassa isoja summia. Kyllä. Laitetaan lasikehyksiin. Ei tiedä. Niin, no mistä sen tietää, vaikka se maalaisi seuraavat Mona Lisat ja muut. Ja, ja tää olisi sitten sellainen... Nuoruuden työ. Niin. Joo. Moi moi! Moi moi!